Aloitetaan lehdistötilaisuus ja pelihän päättyi kotijoukkojen 8-1 voittoa ja otetaan ensimmäisenä vierasjoukkojen päävoimista Antti Karhulan kommentit pelistä. Ihan niin kuin olisi ollut ennenkin tässä tilanteessa. En tiedä. Vähän meni itselläkin vähän pääsekas tuossa peliaikana. Oli kuitenkin semmoinen olo, että oltiin valmistautuneet ihan hyvin ja se eka vitonen oli ihan hyvä ja tuntui, että kaverilla oli pari kolme maalipaikkaa ja teki kolme ja oikein tiennyt siinä varmaan kukaan meistä oikein, että mitä siinä tapahtui ja kyllähän se sitten viimeistään se kaveri neljäs niin kuin tappoi ton peli ja sitten lässähti, mikä ei saisi tietenkään tapahtua, mutta perskeleen tyhjä olo, ei tässä oikein voi muuta sanoa. Kaveri oli hyvä, yrittelijä ja tehokas. Kiitos. Sitten kotijoukkojen valmentaja Ville Niemi. Pelaajat valmistautui hyvin tähän otteluun ja se näkyy kaikessa tekemisessä. Se on hieno niin kuin tunne valmentajana, kun pelaajat vie sitä peliä. Pelaa yhteen ja nauttii siitä yhteispelistä. Pelistä ei mitään sen muuta kuin, että tällä kertaa maalinteon tehokkuus oli meidän puolella ja nöyrin mielin lähdetään kohti ensi viikkoa. Se vierasjoukkueen pelaajista Jussi Näyttinen. Joo, Keupa oli hyvä, että näin me oltiin aivan paskoja. Eipä siinä aivan kauheita virheitä ja ei niinku oikeastaan mikään toiminut. Sitten kotijoukkoista Eetu Koivista. Tultiin hyvin peli alkuun, oltiin valmistauduttu, haluttiin pelata yhdessä kimpassa ja taistella tuolle Keupa soturilogolle. Ja saatiin alkuun ne maalit, mutta sitten vähän jäähyiltiin siinä. Erään loppuun päästettiin, annettiin kaverille vähän vielä mahdollisuutta tulla mukaan, mutta saatiin onneksi tapettua peli toisessa erässä sitten. Lehdistöllä kysyttäviä. Kupilta voisi ottaa Keski-Pohjanmaahan nyt. Vajaa 20 tuntia ja kotona jukurit vastassa, niin minkälainen työsarka tässä nyt on laittaa peli ja pelaajat kuntoon huomista ajatella? Näin hirveästi sinänsä peliä varmaan voi laittaa, että kyllähän se enemmän tuonne korvien väliin on. Ja tietenkin tämä on itse hyvä tilanne, parempi näin, niin eipä tarvitse ihan murehtia montaa päivää tätä juttua sitten. Ja, tämän jälkeen tuommoiset numerot taululla, niin kyllähän tässä niin kasvojenpesupaikka on huomiselle. Meilläkin hyvä jakso tuossa oli alla keskiviikkona, hyvä kotipeli, että tietenkin aina miettii, että miksi sitten niin kuin tälleen kävi, mutta kai me tuossa pussissa vähän sitten keskustellaan ja niin kuin sanoin, niin huomenna on kyllä kasvojenpesun paikka ja kovin mahdollinen mittari varmaan tulee kylään sitten. Muille kysyttäviä. Kyllä nähtikö tänään parasta kilpailuotetta toistaiseksi kotikaupungissa? No ainakin maalinteon tehokkuus oli, että tässä nyt taktisella puolella ihan sama, vaikka vedettiin laidakkiin ja laukauksia, mutta jos pelaaja vetää yhteiseen pottiin tolla innolla ja tolla sitoutumisella, niin on jopa mahdollista, että pääsee nauttimaan tästä lajista. Se on ehkä hienoin palkinto, mitä joukkueurheilussa tällainen perussarjakauden aikana voi olla. Ville, olen nähnyt salilla. Olet mahtava ihminen ja en tiedä muistaakseni omaa. Kiitos. Ole hyvä. Muuten kysyttäviä. Jos ei, päätämme lehdistöön tähän.